Nyt ovat saapuneet kaikki paikalle lehdistötilaisuuteen ja on aika aloittaa sitten läpikäyminen päättyneestä ottelusta. Naisten Superpesiksen runkosarjaan ottelu Pori-Seinäjoki. Ensimmäinen jakso meni Porille 4-1 ja toinen 4-0 ja näin ollen 2-0 koko ottelu Porille. Lehdistötilaisuudessa ykköspalkitut Noora Matikka ja Johanna Karjanlahti ja pelin johtajat Sami Österlund, Antti Kuusisto. Aloitetaan ykköspalkituista ja Johannasta ensin, onneksi olkoon palkinnosta, ansaitusta palkinnosta. Kiitos paljon. Hyvin häärit ja toimit tässäkin ottelussa siinä lukkarin paikalla ja irrottelit vähän pelaajiakin tuolta pesiltä, mutta se ei ihan riittänyt. Mikäs on omasta pelistä tunnelmat ja ajatukset ja sitten koko joukkueen suorituksesta? Omasta pelistä niin tolppa nyt pysyy hyvin, mutta hyvin siitä löi kyllä Pori etelijät ystärillä väliin, että hyvillä lyöneillä menivät kentälle. Ja no, Porilla hyvä kaari, niin en kyllä omasta mielestä ihan hirveästi saanut vaikka tilanteessa sekoitettua sitten, mutta ihan okei peli itseltä ja no, joukkueena niin ulkopeli ihan mallikasta niin kuin meillä on ollut, että toisella jaksolla nyt etenkin niin Pori kyllä löi ihan kaikki juoksut. Ja sisäpelissä oltiin kyllä aika vaisuja, että yhtä pinnaa per vuoropari haettiin, mutta ei kyllä ihan riittänyt siihen. Ja kolmostilanteetkin 8 vaan pelissä, niin ei se kyllä ottelulta muuta. Niin, varsinkin jos toisella on niitä vielä sitten vähän enemmän. Miten sitten sulla on löytynyt hyvä oma vire? Miten sinä saat sen pysymään jatkopeleissä? No, mulla on hyvät tsempparit tässä, että aika paljon reeneissä käydään niin kuin mun lukkaripelaamista ja koko ajan otan näitä pelijohtajilta ja pelikavereilta niin kaikkia vinkkejä tähän juttuun ja katselen paljon pelejä, niin sillä. Ja kokeneemmalta pelaajakaartilta kohta saadaan toinen lukkari ääneen, niin löytyykö sieltä vinkkejä, kun niitä seuraa? Joo, kyllä ehdottomasti, että kyllä kattelee just paljon muita huippu-lukkareiden pelejä. Hyvä, niistä pitääkin. Kiitoksia oikein paljon. Onneksi olkoon vielä tästä ykköspalkinnosta. Siirretään sitten kapula Porin ykköspalkitulle Noora Matikalle. Onneksi olkoon, Noora. Kiitos. Eli voitosta ja sitten tästä ykköspalkinnosta ja kaikkea muutakin palkintoja tuossa sitten sai. Sulla on myöskin erittäin hyvä vire nyt, kun tässä katselee näitä viimeisiä pelejä, niin on kyllä sujunut. Mistä se on löytynyt? Ei tiedä, onko sitä mitään ollut hukassakaan, mutta mikä on sun analyysi siihen, että nyt menee hyvin? No, helppo pelata, kun koko joukkue pelaa hyvin, niin siinä mukana mennään kyllä. Niin, siinä ei voi sitten ruveta murjottamaan ja tekemään toisin, kun porukka vetää perässä. No, jos tätä peliä sitten mietitään, niin ihan hirveästi ei ollut tapahtumia, mutta analyysi lyhyesti omasta pelistä ja myöskin sitten koko joukkueen osalta. No, itsellä oli aika ulkopelipainotteinen peli tänään ja tolppa pysyi ihan hyvin, että ihan hirveästi noita takaisin ja tuommoista ei päässyt ulkona pelaa, mutta hyvää ulkopeliä pelattiin joukkueen kanssa. Vähän ehkä tukkosta sisälle tuli, vähän ehkä näytti jo siltä peliä, että tuli sellaisia tynkävuoroja. Tuli 2 paloa siihen heti nopeasti, mutta hyvin kyllä saatiin vielä painottua sieltä niin tarvittavat joukset. Kyllä, ja lyöntijärjestys pyöri pääsääntöisesti koko ajan ympäri. Kyllä. Hyvä. Hei, ei tässä kohtaa muuta. Päästään teidät tuon kuuman ottelun jälkeen jäähdyttelemään ja huilailemaan. Kiitoksia teille ja jatketaan sitten pelijohtajien kanssa, joista ensimmäisenä Antti Kuusisto. Tällainen peli tänään. Hyvä alku. Näytti siltä, että vauhtiin lähdetään, mutta sitten vähän sen jälkeen tapahtui jotain. Ei päästy enää sitten siitä tekemään tilannetta. 4-3 tilannetta kaikkiaan ensimmäisellä jaksolla yhteensä 8, niin olemassa saman verran. Minkälaisen pika-analyysin teit ottelusta? No joo, Porille onnittelut voitosta. Mä jo tuossa ottelun tuomaripalaverissa, joka pidetään tuossa ennen ottelua, niin ihmettelin rajoitusaluetta. Että niin, tuo on musta ihan naurettava tilanne, että se rajoitusalue menee oikeasti tuonne niin kuin puoleen aitaan. Mä uskon, että se varmaan
siirtyy tämän tilaisuuden jälkeen niin kuin siihen, mihin se kuuluu, eli siihen tulostaululle suoraan aitaan, koska kyllä tuollainen lyönti, mikä niin kuin Netta löi siinä ja millä me saatiin se hurmos nostatus, kyllä se pitää olla niin kuin kunnarin arvoinen lyönti. Että niin, se on ihan sama, jos meidän seinällä antaa se Samburgerille menevä aita niin rajoitusalueeksi. Niin se on musta niin kuin jännitys, jos se pallo menee sieltä alta. Kyllä siellä yleisö aina jännittää meillä, että meneekö se hilan alta vai ei. Joskus se ei mene, joskus se menee. Nyt se meni. Rajoitusalue. Käsittämätön juttu. Mutta loistava aloitus peliin. Ja vähän niin kuin sokerattu, niin itse siihen oikein niin kuin hyvään aloitukseen. Että siitä piti tulla se juoksu ja kunnon mylly päälle, mutta niin, ei Porissa. Että niin, en tiedä, tänne tulee itänäisiin ensi vuonna, että niin, onko tällaista niin, että kun pallo poistuu vihreältä, niin rajoitusalue päällä. Että niin. Mutta hävittiin sisäpelissä. Se oli meillä iso teema tänään, että niin, oltaisiin saatu enemmän tilanteita ja enemmän juoksuja. Että niin, 8-3 tilannetta ei ole riittävä määrä. Ja tulee nyt hyvään taukoon pieni hengähdys, että vähän tämä kuumuus ja kova peliruuhka, niin rupesi selkeästi vähän näkyykin pelaajissa, että niin, nyt pitää syödä hyvin ja palautua, ja sitten meillä on perjantaina Lappajärveä vastaan kotona, niin siellä iskee taas. Ei tarvii matkustella siinä vaiheessa ja saa sieltä sitten mennä kotikentälle. Kyllä, vähän siellä poltteli pallo räpylää kyllä, että ilmeisesti just niin kuin sanoit, niin menee siihen vähän siihen väsymyksen piikkiin tässä vaiheessa. No joo, kyllä keskittyminen on aina koetuksella silloin, kun pelataan paljon tällainen helle, ja niin kyllä mä silti sanon, että meidän joukko keskittyy ihan hyvin, että se ne oli vähän onnenkantamoisia, että joskus ne pomppii ne pallot tuolla niin kuin ekalla jaksolla tuli, että niin kyllä me oltiin niissä palloissa kiinni, mutta niin ne vähän sitten pomppi vastustajalle, että niin onnikin kuuluu tähän peliin ja ei sille siitä sen enempää. Ja toisella jaksolla niin se linnan läpilyönti oli kyllä tiedosta se kahdella pallolla, niin minne se lyö sen pallon. Se taittaa hienosti sitä lyöntiänsä sinne ja nyt sattui menee läpi, mutta ei olisi saanut mennä. Mut. Tää on kuitenkin vielä, matka on vielä kesken ja mä luotan täysin siihen, että meidän sisäpeli lähtee. Mä sanon tuossa joukkueelle pelin jälkeen, että ei ihan vielä lähtenyt, mutta kyllä se lähtee. Siellä ollaan itse vaiheessa, että kohta sitten vähän lähtee. Kyllä. Kyllä. Hyvä. Hei, kiitoksia tässä vaiheessa Antti Kuusisto ja siirtää Sami. Onneksi olkoon voitosta. Kiitos. Peli meni aika nopeasti läpi ja sillä tavalla niin kuin ei mitään ihmeellisiä tapahtunut ja oikeastaan kolmostilanteita kuitenkin myöskään Pori ei tehnyt mitään isoa määrää. Minkälaisen analyysin sinä olet tässä mietteissäsi ehtinyt ottelusta tehdä? No hienosti. Tietysti tyytyväinen tuohon, että 3 pistettä ja voitto. Ollaan pelattu paljon parempiakin otteluita täällä. Tänään oli vähän semmoinen ehkä auringon pistos tuossa meillä, että oltiin kyllä aika fokuspuolella, niin tehtiin paljon merkkivirheitä ihan pelijohtoon myöden, mutta vaikka Johanna sanoi tuossa, että meillä oli hyvä kaari ja ei päässyt oikein pelaamaan, niin musta tuntui koko ajan, että meidän kaari ei ole kyllä läsnä, mutta ei mitään, 4 juoksua molempiin jaksoihin, niillä pitää voittaa vaikka sitten kuin huonoa meidän ulkopeli olisi, että meidän huono ulkopelaaminen on kuitenkin hyvä ulkopelaamista, niin tyytyväinen 3 pisteeseen ja nyt vähän reenataan sitten ennen sunnuntai. Jälleen kerran puisto, tällä kertaa 5 lyötyä, taisi olla viime ottelussa 6, täällä Porissa 6 lyötyä ja 1 tuotu, että siinä on selkeästi lyönti tällä hetkellä kohdallaan, niin kuin myöskin tietysti Linnalla ja muillakin, mutta mitä huomioita joukkueesta sieltä osastolta? No joo, niin kuin Antti sanoi, niin linnan lyönti saa mennä tai ei saa mennä läpi. Oli meille pelastava tuohon toiseen jaksoon alkuun. Että niin kuin Norppa sanoi, niin meille tuli nopeasti aina 2 paloa, joka olisi tehnyt meille vähän kopittelua tuosta pelaamisesta. Mutta oli iso läpäri avaava sitten peli. Ja Puska nyt on ollut hyvässä lyönnissä, mutta jotain erikoista tässä pelissä on, että me lyötiin 8 juoksua, meillä on 13 takatilanne, niin jotain tuossa meidän sisäpelissä on ollut ihmeellistä.
Hyvä, hei, tästä on hyvä jatkaa sitten. Vielä muutamia otteluita on edessä runkosarjaa. Yksi niistä on kotona ja hienolla yleisöllä yli 1500 ihmistä näkemässä tämän ottelun, niin tunnelma oli hieno ja kiitoksia joukkueille tästä ottelusta ja palaveri on päättynyt.